Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along. Noni, hola, meikäläisen nimi on Jonna Loksi ja tervetuloa uuteen videoon, pari videoon aiheen on Niilo 22 hattu vlogi. Joo, mulla on nyt tännenen Niilo hattu. Mulla on kyllä yksi toinenkin vanha Niilo hattu, mutta se on niin kulahtanut näköinen, ei siitä voi viitti ottaa päähän sitä. Joo. Joo. Nyt ollaan jo täällä päin. Eli lähellä jo kotia. Lähellä jo kotia. Joo. Äkkiä me ollaan määrästettiin kotio kohti, kun kävelemme suora himaan. Oho. Joo. En tiedä onko tätä kävelypäivä, mutta katsotaan. Voi olla, että ei ole. En määrä näitä nuorisoita. Varsinkin näitä mopo-nuorisoita. Näin ne huutaa ikkunasta mulle. Se on ihan turhaa huutaa. Näin on. Mut joo, se on sitten moro. Tila kanavaa!